sinne! Tuon valolla! Molemmat matchataan. Molemmat matchataan. Mitä mä tein? Älä koske sinne! Rauhoitu. Mä sanon. Luksu, mitä sua vaivaa? Heti kun nää tuli tänne, sanot vaan huuta. Me tehtiin vittu hyvää ruokaa ja kaikkea tänään. Sä koski tuin pivoihin! Koskipas, mä kuulin. Siska käyty noin. Ei. Mä mennään ei tonne uimahalliin. Kysy suiskappaneeksi uimahalliin. Haluatko mukaan sinne järveen uimaan? Vai hyppää 3 metristä? Kohta voisin katsoa. Pystyy hyppää 3 metristä, jos Niko on siinä alhaalla. Mä saan uida. Osaat silloin, kun sä oot jossain 3 metrin syvyydessä. On. Niin vitussa osta. Mä No oon- vittu mä oon noin silleen, joka mä oon puut ja sukeltaa. noin jää sinne. Ukko tietää vaan hyvä sukeltaa. Joo, mut no vedekaan ei oikein, se ei oo pellennyt aina. Halo. Tuokaa mut tiloja pois. Mä tiloja Ota Ukko, tiedätkö mitä on tapahtunut tuonne? Tuonko PSG voit Pariisissa? Äijä. Ukko. Mitä? Tiedätkö mitä on tapahtunut PSG Pariisin jälkeen? Mm. Mitä on tapahtunut? Okei. Älä ovet. Mä tiedän, miksi mä oon täällä. Vittu, koske sinne! Tuon valolla! Molemmat matchataan. Molemmat matchataan. Mitä mä tein? Älä koske sinne! Rauhoitu. Mä sanon. Luksu, mitä sua vaivaa? Heti kun nää tuli tänne, sanot vaan huuta. Me tehtiin vittu hyvää ruokaa ja kaikkea tänään. Sä koski tuin pivoihin! Koskipas, mä kuulin. Siska käyty noin. Ei. Mä mennään ei tonne uimahalliin. Kysy suiskappaneeksi uimahalliin. Haluatko mukaan sinne järveen uimaan? Vai hyppää 3 metristä? Kohta voisin katsoa. Pystyy hyppää 3 metristä, jos Niko on siinä alhaalla. Mä saan uida. Osaat silloin, kun sä oot jossain 3 metrin syvyydessä. On. Niin vitussa osta. Mä No oon- vittu mä oon noin silleen, joka mä oon puut ja sukeltaa. noin jää sinne. Ukko tietää vaan hyvä sukeltaa. Joo, mut no vedekaan ei oikein, se ei oo pellennyt aina.
Halo. Tuokaa mut tiloille pois. On tiloille uus. Tiedätkö mitä on tapahtunut tuonne? Tuonko PSG voit Pariisissa? Äijä. Ukko. Tiedätkö mitä on tapahtunut PSG Pariisin jälkeen? Mitä se on tapahtunut? Älä ovet. Miksi mä oon täällä?